No niin, täällä on Rock Gardenille kiipeämässä pari suhteellisen reipasta nuorukaista. Miltäs nyt tuntuu? No, tästä on kiipeämisen arvosta, mutta kyllä mä luulen, että on. No niin. Tuolla meiltä 2 tuntua. No niin. Täällä on pieni maisemakuvaus. Eli tästä täällä tullaan tällaista solaa ylös. Tässä on kunnianarvoisa opas. Ja täällä on ryhmät tuolla takana. Tästä näkyy alaspäin. No, täällä on erilaisia ryhmiä kokoontunut vetämään henkeä. Täällä ollaan aika tavalla maailman katolla. Tästä aukeaa suhteellisen vaikuttava näkymä alas laaksoon. Vähän eteenpäin kuvaamaan. Ihan pikkusen vielä vaan eteenpäin. Tästä saa vähän mielikuvaa. Tästä lähtee hyvän näköiset powderimestot ja sitten suuntaa tonne alas. No niin, siellä on Juhi vasemmalla ja Henä oikealla. Ollaan tällaisessa pulverulumikurussa. Ja niin, sieltä tulee Henä. Ja täällä on Henä ekat powderit. Ja Juhi puhuu puhelimeen. No niin. Oh yeah. Mitäs oli ensimmäinen powderi Verbies tällä keikalla? Vähän raskaampaa lunta kuin viimeksi, mutta ihan hyvältä se tuntuu. No niin, katsotaan sitten seuraava potilas. Poika tulee. No niin, ja nyt mahdollisesti on serkkuni vuoro. Joo! Ei se vaan kuule, mutta vaan hauska hödistä. No niin. Sinne katossa ja nähdä tuleeko vielä esiin. Tuolta. Suoraan auringossa kuin Richthofen ikkä ja hyvät kupat. Mainiota. Zoomataan nyt hieman. Noin. No niin. Päivän eka pannutus. Hyvä pannutus. Onks se on vähän lunta jotenkin nassulla? Joo. Kuuluuko se tähän normaaliin offerimeininkiin? Kyllä se aina välillä kuuluu, joo. Nyt on hiiretty ja päästy vihdoin pöydän ääreen. Tosin sä ehditty kaataa sen tuopin tonne lattialle. Ilmeisesti ei maistunut tää ollut niin hirveästi. Tervehenkisempää kuin juodassa kaikkea. Aivan. Mites Henälle maistuu ollut? Kyllä olut maistuu tän tetsauksen jälkeen. Niin, joo, tää oli kieltämättä. Kello on nyt 12.48 ja 1 mäki laskettu. No niin, mä näytän minkä mäki me tultiin. Elikkä tuolta kun mä zoomaan tonne laakson pohjalle tonne ylös ihan ylös, niin sieltä näkyy mistä me tultiin alas ja sitten tultiin alas tonne laaksoon ja sitten sieltä käveltiin tunnin verran sellaista metsätietä sukset olalla, joka oli jonkun verran väsyttävää, mutta itse lasku oli aika hieno, koska se tuli tuolta ihan ylhäältä ja sitten päästiin tänne näin.